Mutta siinä Eremenkolle tulikin hyvä paikka. Kasper Jaavu. Palloa Ilveksen maa. Kaun. Räisäsen keskityksellä mennään, se tulee kohti Sawyeria, Poskoa ja erinomainen posku alas. Näin siirtyy Prosperah ja Akaan on upean kauden pelannut. Nyt tulee sitten osuma. Erinomaisesti Pitkänen nyt kuitenkin pallo polttaa vähän jalassa. Niin se polttaa honkalaisillakin. Reed, Sawyer. Laadallisesta pelistä se. VPS tähän ottelu tehnyt siis se yllättäen siihen Peter Dudley Michaelille, joka maali. Se oli yllättävän iso maali. Se muutti monen joukkueen. Niistä saatu nyt näiden viime vuosien aikana ihan suitsittuakaan. Pikkarainen, hyvä avaus, Michael pudottaa, Jaamu, Vaskirova. Jaamu. Michael pääsee läpi, tämä ei ole rikkeä, Peter Michael! Niitä paikkoja on tänään Peter Michaelilla ollut, mutta nyt oikeastaan kolmas kerta. Lindemanille. Vasemmalla hyvä keskitys, loistavaa! Tässä. 3 keltapäivän VPS siirtyy 1-0 johtoon. Kärsivällisesti Raita pelasi tuon tilanteen ja vie vaasalaiset nostaa. VPS johtaa 1-0. Rytmipaihdoksella sen myös käyttää hyödykseen. Morgan Williamson otetaan pallo pois ja Michael pääsee nostamaan hyökkäystä. Michael Jaavu on mukana, siihen pallo pelataan. Jaavu yrittää leikata keskustaan. Varmasti ollut kentällä. Ihmettelen, jos joku sanoisi, että paljon parantamisen varaa jäisi tästä. Pitkänen lukee tämän tilanteen kuitenkin hyvin. Pääsee Jaavu kanssa. 16. Pikemminkin näin pitää sanoa. Ei siis sieltä Vaasaan, vaan ihan kyllä Vaasasta Vaasaan. Peli Brasbergen ja Jose Musta ei saa palloa kontrollia vielä. Ovat selviytyjät. Niitä pelit tähän ovat tottuneet pelaamaan tällä kaudella. Vähän eri päivinä, vähän eri aikaa. Jassen Tuomiselle, kun lähtee iskemään vastaan, eli ton lähtee pystyyn samassa laidassa. Tuominen haastaa itse keskelle, menettää pallon.
Lehtonen tulee laatikkoon. Halille luomaan mitään varten otettavaa uhkaa ja nyt VPS hälyttelee jo toistamista. Mutta pari pahaa nukahdusta, josta myös sitten maksoi hintaa. Vaihto jäi muuten. Eikä muidenkaan mitä sitä tapaa. Hyvä huumosta. Niemi. Vasemmalla pelannut ilmeisesti kokoonpanossa. Saattaa olla, että sitten tuossa. Benha. Vande. Tervoja on Longan leirissä kyllä riittänyt jo tästä viime viikkojen aikana. Ajamu joutuu vaikeuksiin, mutta kolmea kupsin pelaajaa vastaan Morrisen perään toisen pelaajan, joka tietää kyllä mitä tässä vaiheessa peliä kuuluu tehdä, eli Sebastian Strandvallin. minuuttia takana. Edelleen. Veksy. Jyry. Interin pitää taas edetä aika monta kymmentä metriä ennen kuin ollaan pelipaikoilla. Seinil. Torjumaan, niin se olisi ollut kyllä yksi usein nyt vuoden. Kimmokkeen klubipelaajasta ja uutta kulmapotkua. Röisönen menee sitäkin antamaan. Menee tuollaisen 10 metriä ohi Ilves maalin eikä saa Prospero hiavus. Tilanteessa tuolta maalin takaa. Anteeksi nyt. Ei jotenkin.